Tämä on sen verotuskäytännön takia, kun Suomen valtio ei hyväksy biokaasua auton polttoaineeksi. Ja jos se hyväksy sen ja biokaasun päästöt hyväksyisivät se, siihen niin se todelliseen päästöön, niistä oli puhetta, niin tämä on sähköauton verotuksella, niin tämä olisi kaikista halvin auto, tämä kaasuauto. Mutta nehän ei tietenkään olettaa, että mäkin ajan tässä koko ajan maakaasua, niin kuin mä nyt liikutan. Et se on sama kuin sähköautolla oletettaisiin, että se ajaisi jollain kivihiilikaasulla, jossa olisi 1,5 kertaa huonommat päästöt kuin bensalla. Siinä on ihan, tää on ihan järjetöntä tällainen, että niin täkäläiset autot kaikki ajaa, verotetaan niin maakaasun mukaan, enää kuitenkin ajaa biopolttoaineella. Joo. Se olisi ihan pelkästään se liike eduskunnassa, että ne hyväksyisivät tämän biokaasun niin sanotusti auton polttoaineessa ja sen päästöarvot semmoiseksi, että ne, niin kuin, siellä ihan virallisesti voidaan todentaa, että tämän päästöarvot on, niin kuin sinä äsken näytit sitä paperia, niin on -175% verrattuna bensaan. Niin tämähän muuttuisi ihan kaikista halvimmaksi autossa tällainen. Joo. Et siinä ei ole sitä pitäisi. Tähän voidaan myös traktoreissa. Meillähän Suomessa tehdään sarjavalmisteisesti maailman ainutta kaasuraktoria. Eli Valtra tekee biokaasuraktoria tällä hetkellä. Siinä maailmassa kukaan muu tee sarjavalmisteisesti kuin Valtra. Et meillä on ihan tämmöisiä omia tuotteita. Ja jos sille annettaisiin vielä markkinoita tälle raktorille, että edistettäisiin sitä niin kuin maatalouskäytössä sen käyttöä eri tavoilla, niin meillähän kehittyisi myös se tankkausverkosto. Ja samanaikaisesti meillä niin kuin häviäisi maataloudesta huomattava määrä päästöjä pois, kun me voitaisiin ajaa siellä maatalous voisi ajaa omilla kaasuilla.